Elli on 26-vuotias Suomen kansalainen, jolla on sukujuuret Kurdistanin alueelta Pohjois-Irakista. Hän tuli 1-vuotiaana vanhempiensa kanssa Suomeen pakolaisena ja muutti 18-vuotiaana tekemään musiikkiuraa Los Angelesiin. Kansainvälisen elokuvaprojektin myötä hän palaisi takaisin Kurdistaniin, missä hän julkaisi vuosi sitten Lähi-Itään järkyttäneen Risk It All-musiikkivideon, missä hänen vaatetus ja vahva naisellinen asenne aiheutti vastustusta siinä määrin, että Helli sai tappouhkauksia jopa omalta suvultaan. No, Risk It All kertoo Kurdistanin vapautumisesta ja Kurdistanin pyrkimyksestä itsenäistyä. Mutta silloin kun tämä sota tapahtui, niin mä näin sen itselläni vähän niin kuin tehtävänä osallistua siihen myös ja tuoda Kurdistanin ääni maailmalle. Ja se oli tärkeintä, että niiden ihmisten ääni, jolta on tuhottu se, niiden ääni kantautuu muille. Eli julkaisi kuukausi sitten hänen uusimman musiikkivideon Revelation, minkä saamaan vastaanottoon Eli on tyytyväinen. Sitä on nyt katsottu yli 1 miljoona kertaa ja suuret kansainväliset mediat, muun muassa BBC, CNN ja Fox News esimerkiksi, niin on tehnyt siitä raportteja ja haastatteluita. Eli on saanut uusimman videon myötä myös lisää tappouhkauksia, eikä yhtään pienemmältä ja vaarallisemmalta järjestöltä kuin ISIS. Se tuntuu todella epätodelliselta ja mä yritän myös olla ajattelematta sitä. Mutta toisaalta tämä mun työ on niin paljon suurempi asia. Ja jos mä pystyn yksin kantamaan miljoonien muiden ihmisten äänen, joka heiltä on tuhottu, ja tuomaan sen äänen muualle maailmalle, mä oon valmis ottamaan sen riskin. Kurdistan on haaveillut pitkään itsenäistymisestä, mutta yhtenä isompana haasteena tämän haaveen kanssa on parasta aikaa käytävä sota ISISiä vastaan. Helli näkee itsenäisyyden silti mahdollisena. Musta tuntuu, että ensimmäinen asia tärkein on se, että me saadaan vihollinen pois meidän rajoilta ja sen jälkeen saada muilta mailta ja tukea itsenäistymiseen. Ja myöskin tämä sota todisti sen, että Kurdistan ei pelkästään suojele ja turvaa Kurdistania, vaan koko maailmaa viholliselta. No, koko elämä on muuttunut. Tavalliset arkiasiat, mitä mä ennen tein, kävin keskustassa tai ostoksilla, elokuvissa tai edes ruokakaupassa, niin mikään näistä ei enää mahdollista mulle. Ja sit jos pitää mennä jonnekin, niin on oltava henkivartijat mukana. No, ehdottomasti nauhoittaa mun albumi loppuun ja myöskin mulla on ideana tehdä uusi musiikkivideo, mutta se on vielä salaisuus. Ja ehdottomasti tehdä lisää hyväntekeväisyystöitä, mitä mä oon jo tähän asti tehnyt aika paljon. Esimerkiksi UN kanssa ollaan tehty paljon projekteja ja ollaan tehty Syyrian pakolaisille, orpolapsille, eläimille ja seuraava hyväntekeväisyysprojekti on sitten näille Isiksen naisuhreille.